No, mulla on paljon frendejä, jotka seisottaa sitä autoa tuolla parkkipaikalla 22 tuntia päivässä ja maksaa siitä hurjat summat, että ne saa ajaa sen 2 tuntia. Ja ei siinä ole mitään järkeä. Mikolla on auto, Mikko ilmoittaa auton palveluun. Ilkalla on auton tarve, Ilkka luottaa auton palvelusta. Yhdessä he tapaavat, katsovat auton läpi ja Ilkka luottaa Mikolle auton vuokralle. Eli vakuutukset tulee firman puolesta. Jos autolle sattuu jotain, niin se ei vaikuta vuokralleantajan vakuutusmaksuun eikä bonuksiin. Seurataan joulukuussa ja me etsitään tällä hetkellä pilottikäyttäjä tälle palvelulle. Facebook-sivuja, jos saat lisätietoa joulukuun aikana lanseerauksen liittyen. Palvelustuetuva tulo on verotettavaa tuloa. Se tulee lisätä veroilmoituksia vuoden lopussa. Pääset vaikuttamaan palvelun nimeen. Kerro ehdotukset 10. joulukuuta mennessä. Tsekkaa säännöt Facebookista. Eli Pähkinänkuoressa kuluttajat vuokraa autoja toisille kuluttajille.